Terve! Tervetuloa kanavalle taas ja katsomaan tätä Kuplan projektin etenemistä ja sen kakkosjaksoa, mitä lupailinkin tuossa jo eilen toissapäivänä viimettes. Ja ei mitään, laitetaan homma käyntiin niin, että maanantaitakinhan tässä jo kovin mennään, tuossa oli jo evakko meillä takana, mennään heti asiaan ja ollaan siirrytty uusiin tiloihin siellä Pietarsaaren Wärtsilässä. Siellä on paljon harrasteautotalleja. Siinä ekassa kuvassa näkyykin, kun kaveri on tullut mua jeesaamaan. Homman nimi varmaan tuossa kohti muistelisi oli se, että rupesi olemaan uskon puute. Jollakin tavalla jo siinä reilu vuosi sitä käpistelty projektia ja pakkeloitu ja hiottu ja pakkeloitu. Ja tässä niitä kuvia näkyy ja se oli aika tuskasta hommaa. Siellä muuten näkyy meidän nuorimman pojan PV-hankintakin, missä oli sitten motarin, eli Kevarin Crossin kone taisi olla, niin se sai kulutettua aikaa, kun isä teki projektia. Niin oli molemmilla vähän tekemistä. Mutta katsotaan, tästä tulee heti pian video, ja siinä mun ääneensävystä kuuleekin jo, että kuinka tavallaan mun äänensävy kertoo sen jo tuossa, mitä tuutte tuossa näkemään, että siinä on vähän semmoinen, en mä nyt sanoisi periksi antanut ääni, mutta sellainen pikkusen toivo mennyt, koska ei se projekti edennytkään niin nopeata kuin mä olin siellä haavemaailmassa kuvitellut. Ja sen kun siinä katsoo... Niin, katos mitä mä nyt teen täällä, sä äsken puhuttiin. Tällaisia onnettoman pieniä kohtia, niin kuin näet tässä takapellissä, niin näitä nyt saa jynssätä, ettei näy metallivärissä sitten. Niin, monta tuntia. Lievästi. Sormi kipeä. Kyllä se siitä. Niin. Kyllä se siinä, kato, kun sitten sitä hinkkaa ja pakkeloja hinkkaa, niin kuin tämä käytiin läpi. Pikkupaikkoja ja tarkkaa hommaa ja tosiaan kaverin apua siihen sai tuohon puheentöiden tekoon, kun sekin rupesi huomaamaan, että nyt rupeaa jo niin mielenkiinto itsellä välillä menemään ja se niin sanotusti fokus häipymään asiasta. Sitten kumminkin se sieltä palautui taas ja saatiin niin jäsennettyä homma siihen kuosiin, että saatiin pohjaväri loppuviimein päälle hyväksyttävällä tavalla. Sitä tarkasteltiin toki moneen otteeseen. Ja jopa sitten sellainenkin, siinä kävi toinen kaveri, joka sitten tämän tulee maalaa ja tuli maalaamaan viimeisiin pintaväreihin, niin oliko se sitten, jomman kumman kaverin kanssa tämmöinen ajatus siitä tuli. Taisi olla tämän mun maalarikaverin kanssa, että otetaan aurakeppejä. Mä kävin nostamaan aurakeppejä, noita oranssisia aurakeppejä, ja sitten niitä pätkittiin tollaisiin paloihin ja pätkiin. Ja niin kuin tuossa kuvissa saatatte nähdä ja katsotte, niin se oli oikeasti tosi hyvä tämmöinen köyhän miehen idea niin kuin maalausta varten, että se maali pääsee joka paikkaan. Tollaset pätkät sahattiin aurakepeistä, mitkä olen nostanut. Sitten ostin vähän pidemmät pultit, mitkä sopii sinne Kuplan lokasuojan niin kuin samalla jengalla, mutta vaan pidemmät pultit, kilopultti tavarana. Ja sitten tuolla idealla aurakepin pala väliin, lokasuoja tietenkin tässä ja pultti niiden läpi, niin jää semmoinen selvä rako. Sehän on vähän niin kuin lentoon lähes levitetty kupla noissa muutamissa kuvissa, mutta se toimi tosi hyvin niin kuin maalausta varten. Se oli niin kuin huippuhyvä juttu. Ja sitten siellä harrastetiloissa, missä niitä talleja on paljon, niin siellä kellarissa alakerras, niin siellä on maalauskoppi myös. Ja siellä se käytiin vetämästä. Kaveri kävi sen mulle maalaamassa sitten niin kuin ensimmäisen pohjavärin. Tämmöisen pintapohjavärin, mikä oli raskaan kaluston maali, mitä tuossa on sitten käytetty. Niin. Sitten tuli niin kuin tosi hyvä. Oikein todella hyvä. Sitten pohjaväristä sitten kaikkinensa niin kuin mun silmiin. Ja mä olin niin kuin aivan mielissäni hommasta viimeisen päälle, että Jumalan kautta, että nyt siinä on niin kuin musta kiiltävä väri päällä. Ja sehän olisi jo, tuntuu, että joo, kyllä tää rupeaa kelepaa jo näin mulle, että osat kasaa ja kiillotusta ja ei muuta kuin kovaa ajoa.
Eli se maltti sen, niin kuin se pitkäjänteisyys siitä projektista, niin se alkoi niin kuin koko ajan niin kuin lyhenee. No, ne pohjatyöt tietenkin otti oman aikansa ja sen harjoittelu. Ja tässäkin mahetaan mennä on varmaan jo 2 vuotta kulunut, veikkaan, noin karkeasti, että ollaan tuossa pohjavärissä, mustassa. No, se oli niin hyvä, että sitähän siinä piti ihailla varmaan muutamakin kuukausi, muistaakseni siellä tallissa. Ja siihen ei olisi tietenkään millään halunnut koskea, se oli niin kiva ja hyvän näköinen jo siinä kohti. Vaikkakin tavoitetila oli toinen. Että tähänkin mennessä, kun sitten katsoi niin sitä autoa läpi, niin olisiko tämän mun tallikaverin poika, sitä ei paljon hitsailtu tätä kuplaa mun muistin mukaan. Et sitten vasta aika loppusuoralla, kun sitä oltiin niin rekisteröinti katsastamassa, niin silloin kun siihen joutui muutaman paikkalapun laittaa, mitä ei ollut sitten tullut huomattua, vaikka oli niin kuin tarkasti koittanut asian katsoa läpi. Mutta se siitä. Sitten kun siinä oli se tyylikäs musta väri päällä, ja tosiaan on se kelevannut, niin tämä mallarikaveri sitten pyysin, että no joo, että tulla katsomaan, että miten tästä niin kuin päästään eteenpäin. Ja sitten oli saanut rahaakin kerättyä taas tähän harrastekassaan sen verran, että olisi niin kuin värinostojen paikka ja miten niin kuin näin homma etenee. Kaveri tuli käymään ja tosiaan pitkään automaalauksia tehnyt. Ja tässä voisi lainata vähän sitä, että kun ennen vanhaan kun yrittäjänä oli ja näin, niin aina puhuttiin, että kirjanpitäjän punakynä heiluu ja katsotaan kuitteja, missä kuitteja. Niin tässä oli melkein sama homma, mutta mallari tuli semmoisen valkoisen kynän kanssa. Ja se sanoi, että hän rupeaa pistämään sulle merkkiä tuohon, että sä tiedät, mitä sun pitää ruveta korjaamaan ennen kuin tähän ruvetaan vetämään mitään pintavärejä päälle. Mä ajattelin, vai niin? Että tuskin tuossa nyt paljon, että mä oon niin koittanut katsoa. No hän katsoo sen läpi ja pistää sulle merkit. Joo, ja pistikin. Ja ihan aiheesta. Ei siinä ole mitään. Se on ihan niin kuin sovittiin. Joo, kyllä se sitten, en tiedä, itketti ja nauratti siinä, kun mä kattelin ja sen perässä. Ja jaha, siihen tuli merkki ja sitten tuli, että hievo. Ja selviä kohtia, hievo tai hiepase, niin kuin tuossa videolla näkyy. Ja mä että ne pitää olla ne merkit mulle selvät, koska en ole ammattilainen, että tämä on ensimmäinen projekti. Ja hyvät merkithän siihen laittoi. Selkeät. Ja kyllä, kun se sitten nämä kaikki merkkas mulle siihen, että nuo pitää käydä läpi. Niin no siinä oli todennäköisesti vielä lommoa. Musta värihän sitten oikein hyvinhän se sen näyttää. Ja sitten lisää pakkelia ja hiomista ja pakkelia. En olisi millään halunnut. Koska se oli jo kivan näköinen, noin. Niin ruveta taas hiomaan ja laittaa pakkelia tuohon, niin oikein otti vastaan. Oikein tosikin kova. No, ei siinä mitään. Tehtiin työtä käskettyä, kun oli kerran apua pyydetty, niin apua sai ja ei muuta kuin taas ruvettiin pakkelihommiin ja katsottiin paikat läpi ja sitten homma jatkui, vaikka kuin otti koville. No siinä varmaan taas meni, en tiedä, puoli vuotta ainakin, saattoi mennä kauemminkin. Siinä olisi jo pian 3 vuotta ehkä mennyt. Niin homma hiottiin taas läpi ja ne paikat ja mitä oli merkitty ja kaikki näin. Ja sitäkin tehtiin vielä moneen otteeseen, että se ei niin kuin kerralla todellakaan mennyt, vaikka se tuossa nyt muutamassa kuvassa näyttääkin. Mutta kyllä sitä sitten tallikaveri, joka on tarkka ja hyvä niin se sitten aina katsoi vähän mun perään, että joo, ei vielä tossa on ja tuo tulee näkymään. Ja justiin näin, kun mitä ei voinut niin kuin tietää ja olinkin pyytänyt apua, tietenkin. Niin no ei mitään, loppupeleissä sitten se rupesi olemaan semmoisessa hyväksyttävässä kuosissa. Ja oli mennyt aikaa ja energiaa ja epätoivo vallannut moneen otteeseen jo Mutta nyt se rupesi olemaan siinä, että nyt vettiin uudestaan paikkavärit tai pohjavärit, sitten hiottiin, vesi hiottiin ja siinä jossakin kohtaa mestari eli meikäläinen niin on melkein pöllämystyseen näköinenkin haalarit päällä. Että vähän näkee, että mikä on ollut mieliala. Siis mä luulen, että musta on tuo kuva taidettu ottaa jopa siinä kohti haalarit päällä tommonen pöllämystynyt kuva, kun no joko pelleilymielestä tai sitten niin, että tuo auto valmistui se vaihe sitten siihen, että
että sai ruveta miettimään, että hei, mistä traileria, tätä lähdetään viemään oikein auto maalaamolle maalattavaksi ja näin poispäin. Ja niin kuin tuossa kuvissa näkyy, niin tuo viimeinen kuva, mikä tulee ihan justiin, niin siinä on yksi ja ainut kuva, minkä mä maalaamolta otin. En löytänyt muita. Mä muistin, että mä olisin kuvannut paljon enemmän, mutta hyvä, että oli edes yksi. Se on justiin maalattu noihin väreihin, mitä mä olin sitten alun alkaen, tai en alun alkaen, korjaan lausetta. Alun alkaen mä olin miettinyt ihan toisen värin. Mutta taas kerran siinä, kun asia vähän pallotteli ja sitten kaverin kanssa oli puhe ja homma ei edennyt, niin sitten mä päädyin tämmöiseen budjetti huomioon ottaen niin mustavalkoisen värisemmän, mikä oli sitten todella hyvä veto. Ja nyt on autossa sitten väri päällä. Ja sitten alkaakin ihan eri hommat. No sieltähän sitten puuttuu autosta edelleen konetta, sisustaa, sähkötyöt tekemättä kaikki. Niin näitä tulee seuraavassa jaksossa. Ja siellä on sitten enempi videoita, onneksi. Mä kävin materiaaleja läpi, niin siellä sitten saa vähän katsella, että mitä mä värkkään niin oikein videolla. Ettei ole pelkkiä valokuvia, vaikka nekin mukavia on katsoa. Tosi mukava, kun katsoit tämän jakson. Ja toivottavasti tykkäät. Ja jos et ole tilannut mun kanavaa, toivottavasti senkin vielä teet. Se olisi hyvä juttu ja mahtava juttu. Ja ei muuta kuin hei, seuraavaa jaksoa tulee taas lähipäivinä, kun mä saan matskun kasaan, niin 3. jakso. Katsotaan tuleeko 4 ja 5. Voi jopa tulla, mä katson, materiaalia on kyllä sen verran. Mutta joka tapauksessa nähdään, kuullaan seuraavassa jaksossa. Ei muuta kuin viikon jatkot. Moro moro!